Moi, mä oon Anni. Ja mä oon Lauri. Ja tää on HPC Suomi. Ja tänään me tehdään video, missä me esitellään Suomen kuuluisin konepaja, eli konepaja Vuohensilta. Tää on se paikka, mistä meidänkin YouTube-kanavat on alkanut, ja missä edelleen on tää meidän iso vihreä hydraulipuristin, mitä me käytetään Hydraulic Press Channelin videoilla. Ja se kone on tässä. Joo, eli tehdään sillä, että Anni kuvaa ja mä selostan. Ja meillä on kaksi hallia. Meillä on iso halli ja pienempi halli. Pieni halli oli täällä ensiksi ja vuonna 2000 tehtiin iso halli. Ja meillä on sellainen jako, että isossa hallissa on isot koneet ja pienessä hallissa on pienet koneet. Ja käydään ekaksi läpi koneet isosta hallista. Ja nämä koneet on täällä isossa hallissa semmoisia, että näillä ehkä enemmän tehdään uutta. Ja isompia osia ja sitten pienessä hallissa korjataan vanhoja osia ja joskus tehdään jotain pienempiä osia. Mutta aloitetaan vaikka sahasta. Se ei ole mikään superiso sillain fyysisesti muihin verrattuna, mutta se on sahaksi aika iso. Eli se on täällä. Ja jos olet katsonut meidän videoita, niin tämä on ehkä vähän liian pieni halli. Täällä on vähän täyttä. Tietenkin täällä on vähän liikaa kamaakin. Voisi haittaa. Eli tässä on vannesaha. Siihen mahtuu, olikohan siihen 800 kertaa 400 mahtuu tuohon, niin sillä pystyy aika ison kappaleen sahaan poikki. Ja se on aika nopea, riippuu vähän mikä terä siinä on. Varsinkin jos siinä on vähän sellainen karkeampi terä, niin se sahaa kyllähän sikanopeeta verrattuna monen muuhun sahaa. Ja mä muistan, kun tää ostettiin, meillä oli kaksi vaihtoehtoa vannesahaksi. Ne oli about saman kokoisia, ihan samat suoritusarvot. Tämä oli 500 kiloa painavampi, eli myös tämä sen takia. Pakko oli jotenkin parempi, kun se painaa niin paljon. Ja jos se ei ole, niin ainakin saa enemmän rahaa sitten, jos se myy romuksi joskus 50 vuoden päästä. Ja otetaan seuraavaksi ehkä isoin kone. Tämä on varmaan isoin kone koko hallissa. Eli tässä on meidän iso aarpora. Se on niin iso, että se ei mahtunut edes ovesta sisään. Tuolla on katossa reikä. Ja tässä sen alla on myös aivan järjettömän kokoinen köntti betonia. Mun muistaakseni siihen meni 20 betoniautollista betonia, tai joku tämmöinen ihan järjetön määrä. Ja tää on aarpore, eli se on vähän niinku jyrsinkone, mutta siinä on lisäksi toi tommonen niinku porausakseli, mikä tulee tuolta ulos. Se on vähän monikäyttöisempi ehkä, en mä tiedä miten sitä luonnehtis. Ja tässä on tosiaan näiden kolmen perusliikkeen lisäksi myös tää pöytä pyörii. Eli sillä saa tehtyä vähän monimutkaisempia kappaleita, tai sitten voi tehdä niin kuin yksinkertaisia kappaleita sillä, että sä et joudu kääntää sitä kappaletta niin kuin irrottaa ja kääntää, vaan tämä koko pöytä voi pyöriä. Se on ihan kätevä. Ja tämä oli vähän vanhanaikaisempi kone, kun se tuli tänne. Siinä oli sellainen yksinkertainen tietokoneohjaus, mutta me ollaan päivitetty se, eli siinä on nyt tämmöinen modernimpi CNC-ohjaus. Ja tähän pystyy myös tietokoneelta tuota toimistosta verkkopiuhaa pitkin lähettää ohjelmia. Ja sitten täällä on ihan tuhoton määrä työkaluja, näköjään just tennispalloina varmaan meidän jäljiltä. Ja sitten tässä on, tää liittyy näihin jyrsinkoneisiin. Tässä on työkalujen mittalaite, eli tällä voi mitata työkalujen. Lähinnä yleensä mä mittaan aina, kun laittaa työkoneen koneeseen, mä mittaan aina, kuinka pitkä se on. Niin sitten sille konetta on paljon helpompi käyttää, kun sä tiedät tarkalleen, kuinka pitkä se on. Ja sitten jos sulla on jotain työkaluja, missä on säädettävä halkasi, niin sä pystyt sen kanssa mittaamaan tässä, että se on oikein halkasi, että saadaan halutun kokoinen reikä esimerkiksi. Ja sitten varmaan ehkä toisiksi suurin kone, eli pitkä sorvi. Joo, eli tässä on pitkä sorvi. Tää on ostettu Venäjältä joskus 90 jotain, muistaakseni. En muista. Ja tää oli alun perin ihan tavallinen manuaalikone, eli käsiveivit, mitä veivattiin ja paljon isoja kahvoja. Ja sitä kamaa oli täällä. Siellä on enää niitä, siellä on tuota voitelupumppu, ne on otettu pois. Ja tähän on laitettu tietokone tilalle. Eli siihen vaan syötetään koodia tohon ja sit se tekee itse. Ja tässä on 8 metriä kärkivälillä, tää on aika pitkä. Ja lisäksi meillä on tähän ihan uskomaton määrä kaikkia hulluja
erikoistyökaluviritelmiä, mitä me ollaan itse tehty. Eli tämä on tosi monipuolinen ja iso ja tukeva kone, eli tällä pystyy tekemään tosi vaativiakin sorvauksia. Ja tässä on nyt tämä prässi, se on vähän hautautunut. Me ollaan just tekemässä uusia tuommoista kotelointia tuohon isoon sorveen, jos vähän enemmän pysyisi lähinnä tuo jäähdytysneste ja lastut sorvissa sisällä, kun se pyörii. Ja tässä on, mä teen tämän joskus semmosena hätävararatkaisuna yhtä kuvauspäivää varten, kun meillä oli kalliita hidastuskameroita. Tää on ollut aika hyvä tää Blast Shield, me ollaan tätä käytetty sitkeästi. Ja tää on tosiaan, että me kuvataan kaikki YouTubeen, että yleensä me ollaan itse ton takana ja kamerat on tässä edessä. Ja olette varmaan huomannut videolla aika usein, kun me yritetään murskata jotain, niin mä aluksi murskaan sitä. Ja sit jos se hajoaa ihan heti, niin se on sellainen pieni tauko ja sit lähtee. Niin se johtuu siitä, että tässä on kaksi pumppua. Eli tämän kahvan takana on iso pumppu. Ja mitä isompi pumppu on, niin sitä nopeammin se pumppaa tietenkin öljyä. Eli kun tästä vetää, toiminnan aika nopeeta alas. Mutta sit taas kun se pumppaa nopeasti öljyä, niin se on sama kuin sulla olisi polkupyörässä iso vaihde. Eli sä pääset kovaa, mutta kun tulee ylämäki tai jotain tosi kovaa vastaan, niin sit se ei jaksa enää, vaan se pysähtyy. Ja sitä varten on pikkupumppu tässä. Tällä tulee iso paine, mutta se on tosi hidas. Eli tää on vähän niin kuin se ylämäkivaihde prässii. Eli mä aluksi vetään tästä ja sitten tästä. Ja yleensä me käytetään näitä kaukosäätimiä, eli mulla on johdot, mistä mä vedän, niin mun ei tarvitse seistä tässä. Mutta ei kai siinä, mennään seuraavaksi tänne pikkuhalliin. Sitten tässä on toinen projekti, mikä tarvisi vähän suojauksia. Tämä on meidän itse tehty tasapainotuskone. Me ollaan tää niin kun saatu sillä ns. Testivaiheesta valmiiksi nää. Eli kaikki toimii ja tää on tosi tarkka. Tää on ällistyttävän tarkka. Tää on tehty vanhan tämmösen analogisen tasapainotuskoneen rungon päälle. Sitten meillä on uudet digitaaliset mittarit tai anturit ja sitten meillä tulee vaan läppäri tähän kiinni ja siinä on ohjelmisto. Tämä on tosi tarkka ja hyvä ja ennen kaikkea oli piru halpa kuin itse teki. Tähän täytyisi kanssa tehdä vähän koteloa päälle ennen kuin se on ihan valmis jatkuvaan tuotantokäyttöön. Ja sitten tässä on kaksi pientä tämmöistä jyrsinkonetta, mitkä oli Timpan huutokauppalöytöjä. Ne oli tosi halpoja, vielä niitä ei ole mihinkään tarvittu, mutta ehkä sitten voisi toisen laittaa käyttöön ja toisen vaikka myydä. Jos tarvit pientä jyrsinkonetta, niin kannattaa ottaa Timoon yhteyttä. Ja siinä oli tämä isompi halli ja nyt mennään katsomaan noita pienemmän hallin pikkukoneita. Ja mennään vaikka tästä, niin eka tämäkin on hautautunut nyt tämän ison sorvin koteloinnin alle, mutta tämäkin on huutokauppalöytö. Tämä on halpa kiinalainen pienehkö sorvi. Ja tän olisi tarkoitus korvata toi meidän vanha masakki tuolla, mikä kohta näytetään. Mutta tähän pitää vaihtaa noi mittasauvat. Se on nyt vaihdettu, mutta sitä ei vielä oikein käytetty mihinkään. No siinä on varmaan pari vuotta ollut. Toi masakki on vaan niin pirun kiva käyttää, ettei sitä oikein tohdi luopua. Ja sitten lisää sorveja, näitä on tarpeeksi täällä. Tässä on mä sanotaan tätä keskikokoiseksi sorviksi, tai mä sano. Tää on hyvä kone, tää on mun mielestä on pirun tarkka. Kerme rikottiin tästä vaihdelaatikkosta, me korjattiin se itse ja me kasattiin se hieman väärin. Tän kuuluisi aina niin kuin olla tässä vaikka tän kohdalla, niin sitten kuuluisi olla nää. Mutta koska tää on kasattu väärin, niin tää on täällä, tää on täällä. Eli me pidettiin tuon nyt tuosta viivat. Mutta se kuitenkin toimii nyt ja se osa, mikä me vaihdettiin sinne, niin joo, ei se ihan mene tuosta. No on se nyt aika lähellä. Mutta se on mahtuisiko se joku 3 metriä tähän pitkä palikka. Ja tää on vähän semmonen, että kun toi on niin kun toi ei masakkiin mahdu, mutta sit toi on liikaa, niin tätä on ihan kiva käyttää. Sorvit on aina, että mitä isompi se on, niin sitä hitaampi ja työlämpi se on käyttää. Kaikki on niin kun tosi isoa ja raskasta ja sit tuossa on toi nelileukainen pakka, se ei ole ihan niin nopea kuin tää. Mutta tää on ihan kiva, mutta tää on ehdottomasti mun lempisorvi täällä. Mennään katsomaan tätä. Työkalut vähän levällään, mutta tässä on tää on vanha, mä en tiedä kuinka vanha. Tää on varmaan vanhempi kuin mä.
tää on tämmönen niinku, tää on aina likainen ja se siivotaan sit kun se on täynnä lastuja. Ja mä oon sorvannut tällä 15-vuotiaasta lähtien, eli mä oon sorvannut tällä 17 vuotta. Ja tää on semmoinen, että silmät kiinni jotain sorvata. Ja väitän, että mä pystyisin silmät kiinni laittamaan kaikki oikeat vaihteet päälle ja veivaa ja kaikkea. Tää on kiva, kun tää on käyttänyt niin paljon. Tää on niin lihasmuistissa, missä kaikki on. Eli semmoista niin kuin pientä remppahommaa tällä on ihan sikanopea tehdä. Ja sit mä tykkään tästä tosi paljon. Tässä on leveä jalkajarru. Se kanssa tekee tästä nopeen käyttää, kun sun ei tarvi lähteä johonkin pysäyttämään sitä. Ja on siis kans turvallinen, kun on jalkajarruja. Sitten tässä oli ennen joku eri näyttöboksi. Mä en muista, tuliko siihen joku vika vai ei, mutta nyt tässä on Sonin näyttöboksi. Ja vaihdettiinkohan tähän mittasauvakin silloin, mä en oikein muista. Tää on tosi hyvä tää, mutta tää kone on niin vanha ja paljon käytetty, tää on vähän sellainen niinku väliä. Että se meinaa vähän sillä lailla väistää rautaa joskus. Että sen takia toi kiinalainen vähän niinku ostettu tohon, että tämän pitäisi sillä lailla eläköityä tästä pikkuhiljaa. Että kyllä menee voi heittää, että voi pitää sen remppasorvina, se jotain ei hirveän tarkkaa. Kyllä tällä nykyäänkin saa tarkkaa tehtyä, mutta se on vähän niin kuin vaikeampaa kuin uudemmalla koneella. Ja huom, myös mä oon sorvannut tällä. Joo, tästä on pari, onko kaksi videoa tehty, kun Anni sorvaa tällä. Joo. Ja sitten tässä onkin, hei, itse tästäkin on video. Tää on myös yksi mun lempikoneita. Tää on poranterotuskone. Ja tällä pystyy terottamaan niinku... Tää on aika hyvä terotus. Tällä pystyy terottamaan näisiä poria. Tällä pystyy aika isojakin terottamaan. Mikähän tässä oli maksimi? 80 milliä on isoin pora, mitä pystyy terottamaan. Tää on vähän sekava. Tässä on paljon vipuja. Erinäköisiä vipuja ja rullia ja ei ole mitään käyttöohjeita. Ja tää on vähän semmonen, jos sä moneen vuoteen terota tällä mitään. Niin sit se vähän niinku unohtuu, miten se toimii. Ja tässä olikin vielä yksi kone, mä menisin unohtaa. Tän tässä on meidän säteisporakone. Sitten on räjähtänyt tää vaihdelaatikkohomma. Sitten on yksi hammasratas hajalla. On tuohon purettu, se voisi periaatteessa korjata. Mutta sitä ei oikein hirveästi tarvii nykyään, kun on CNC-jyrsinkoneita. Kun tää on semmonen, että tälle sun pitäisi vähän niinku merkata ne reijät, mitä sä aiot porata. Eli tää on vähän sellainen vanhanaikainen juttu, mutta aika usein toisaalta se on... Kyllä sitä tuli käytettyä vaan aika paljon, kun se oli ehjä, vaikka tuossa oli noin jyrsinkoneet. Ehkä se kannattaisi korjata tästä. Se on tehdä kuin video siitä, että ei kukaan muistaa, miten noi osat oli tuolla. Mutta se on vaan ihan tavallinen porakone, siinä ei mitään ihmeellistä. Ehkä se on vähän isompi kuin yleensä. Sitten tässä on meidän pienempi jyrsinkone. Tää on CNC-jyrsinkone, eli tässä on myös nämä tietokoneet. Ja sitten tähän saa myös verkkopiuhaa pitkin, jos haluaa tehdä jollain kämiohjelmalla valmiita niin kuin ohjelmia, että sinun ei tarvitse tällä naputella niitä. Mutta tässäkin on kaikkia semmosia niin kuin valmiita työkiertoja, vaikka että sä vaan kerrot minkälaisen reijän sä haluat ja sit se itse tekee nämä kaikki pyörityshommat ja tommoset. Ettei sun tarvii itse niin kuin kirjoittaa joka liikettä, että meet tohon ja sit tonne ja sit tänne, vaan se osaa niin kuin, kun sä kerrot vähän minkälaisen jutun sä haluat, niin se osaa sen itse kyllä tehdä. Ja siinä on lisäksi työkalun vaihtaja, eli sinne mahtuu, ottako sinne 12 työkalua, vapaut sen verran varmaan. Eli jos sulla on joku kappale, mihin pitää tehdä monenlaisia erilaisia juttuja, ja sun täytyy vaihtaa työkalua kesken ohjelmaa, niin sä voit laittaa ne kaikki työkalut tonne, ja sitten osaa tehdä tässä itekseen, että sitä ei tarvitse sillä lailla. Musta mulla on ollut joskus joku homma, että se tekee joku 3 tuntiakin tässä yksinään. Ja se on ihan kätevä, kun me asutaan tuossa vieressä, niin mä voin, silloin kun teki enemmän tällä hommia, niin se saattoi vielä käydä, että se ilta 9:00 laittaa päälle, vaan vaihto kappale ja painoi tuosta vihreätä, niin se teki siinä 2-3 tuntia. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tässä on kätevän kokoinen, tähän on helppo heittää kaikkea kiinni. Tässä on yleensä melkein aina on ruuvipenkki tossa. Eli siinä on tosi helppo heittää äkkiä joku vaan palikka kiinni, mihin tarvii saada pari reikää tai joku ura tehtyä. Sitten tässä on hitsauskoneita ja hitsauspöytä. Eli tää pöytä pyörii ja menee eri asentoihin, se on ihan kätevä.
Ja tämä me ollaan itse tehty tähän tämmöinen iso rautalevy, mikä on tämmöinen reikiä. Eli tähän pystyy pulttaamaan jonkun jutun kiinni, mitä sä aiot hitsata. Ja sitten se pysyy siinä paikallaan. Siinä on helppo kasata kaikkea. Ja meillä on tässä on pienempi mikki. Tässä on aika ohut lanka. Olikohan tää 1,6 millistä lankaa? Tää on hyvä kaikkea sen pikkuhommaan. Tiedätkö sä semmoista jotain parista millistä johonkin 10 milliä, sen pahvusia osia. Ja sit tässä on, en muista kuinka paksu lanka tässä on. Tässä on vähän paksumpi lanka ja sitten tää on kanssa tietenkin tulee huomattavasti enemmän tehoa. Eli kun tarvii hitsata jotain isompia palikoita kiinni, niin sit tällä kestää tosi kauan, niin sitten tää on aika näppärä. Ja sit tässä on lisäksi puikkohitsauskone ja sit on tikki. Ja sit meillä on jossain, meillä on myös plasmaleikkuri, tämmönen käsiplasmaleikkuri. Ja me ollaan silläkin tehty vähän tosi järkeviä videoita, mä pistän niihin kanssa linkin. Kai se oli siinä about kaikki koneet, mitä täällä on. Sitten on tietenkin ihan uskomaton määrä kaikkea niin kuin käsityökalua. Unohtukohan meiltä joku? Ei varmaan. Kaikkea käsityökalua mittaan, mutta en miten ruveta esittelemään. Eli tässä oli kaikki tänään. Kiitos kun katsoit. Ja hyvää päivänjatkoa.